Ei vittu! Tää lagitti, mitä vittua mulle kävi? Tää lagasti ihan vitusti. Mitä vittu, ei mulla oo enää niitä nuoliin, miten mä noin pysäytän? Mitä tää tätä jää hakkaamaan, onks tää vammanen? Mitä vittua tää oikeesti tekee? Ei saatana, tää on kyllä niin vitun autistimainen tää peli, ettei mitään vitun rajaa. Mitä tää jää hakkaa noita pikkusia paskoja, jos tulee tuollainen hevosmies? Ei vittu, tää on kyllä niin perseestä välillä. Nyt ampuu tuolla haulikolla tuo mun torni. Noniin, vittu tää on niin perseestä tää peli. Ei jumalautaa. Ei jumalautaa. Siitä vähän miniä. Miten tuo raiskastuu noin nopeesti? Mitä vittua tää tekee tää tyyppi, kun tää alkaa hakkaa noita pikkusia paskiaisia? Saatana tää paskakortti on kyllä perseestä. Hävi sitä nyt. Voi kyrpää! Ei! Persepano! Vittu tuu homo pääs tosta välistä ja raiskas sen tornin. Ei perkele vittu, se ei vittu 1 HP vittu perkele! Voi kyrpää! Sit kun mä lätän yhden, noni, sit taas tää vittu kyrpä laittaa jotain paskaa. Vittu nää noboja kyllä pitäis tappaa tällä. Perkele, tää on kyllä niin vitun kyrpäpeli, että tää pitäis lailla vittu kieltää vittu saatana, noni. Mun mikki on näköjään päin vittua. Vittu toimi nyt paska. Voi karva kebab. Pitäis olla tuhottuu toi länni. Vittu mitä kusetusta. Vittu tää on paska tää peli, kun nää laittaa niitä vitun kusikortteja. Vittu tappais sitten se nääkin vitun mulkut. Vittu nää homoja äijää, perkele. Ei vittu mitään läskikasuja. Perkeleen kyrpä. Siinä on mun mikki. Ei oo enää. Vittu, kun mä teen näillä vitu headsetin mikki. Aivan vitun paska. Vittu tuon emättimen kanssa mä en kyllä nää peliin mene. Vittu vetäkööt käteen. Vittu toi on kyllä niin vitun kyrpä toi vitun porakoneet, perkele. Vittu se saas tulla sen perseeseen, mikä vittu sen on keksinyt, vittu saatana paskakone, vittu ei saatana mitään paskaa. Mä pistän sitä porakonetta nyt peppuun. Vittu irtä jo itses. Irtä itses palleista, tai mä teen sun puolesta. Vittu kun sä oot ruuma. Vittu sä oot homoruppupelle. Susta ei oo mihinkään kaltaa selles. Ei kelpaa murkumulkku. Ei munaa! Voi kikkare! Mä hävisin sitä peli. Voi vittu, toi on kyllä paska toi ihme golemi. Tää pitäis vittu ihan ripulikortti. Ei pää! Ei. Voi päähäkkeri! Voi päähäkkeri! Voi pää! Voi kives pussi, kun tää on niin Se jää säksit päälle! Ei, mitä mä nyt laitan pääpornopippi? Tapa nyt jo ittees! Saaks noita tornimätällä? Eikö se saa nimensä hatullisen kakkaa? Itsillä! Ei mitään! Ei vittu saatana, mikä häkkeri tää on! Perkele, mitä se tekee, saatana? Miks tää Jonne kyrpänaama kebappi ei mennyt? Miks tää ei hyökännyt tonne tornille? Kusetuspeli. Tuottaa silleen, että eliksiripäin. Ei kun mä vammanen. Mitä vammanen tää paskakusi tekee? Voi vitu vammanen paska-aivo. Perkele saatana, aina tulee tätä saatanan paskoja. Vittu tää on niin hyödytön kortti, että ei tätä korttia, tätä hyödyttömämpää korttia ei varmaan ole koko Clash Royale pelissä. Se pitää nyt mitään vittua, kun tällainen saatanan paska aina tulee perkele tähän näin. Vittu tän pitäisi tunkea perseen reikään, niin enää tää ikinä tulisi nää saatanan väliin. Tää on niin hyödytön paska. Noniin, taas tuli toi vitun tykki. Mikä vittu tätä vaimaa sitä peliä? Jumalauta, jos tuo tykki tulee meillä kerrankin, niin perkele. Perkele! Vittu mitään paskaa, nyt tapaan itse. Etsillä. Vittu millä vitulla mä ton esteen, kun ei oo vittu mitään korttia. Voi kyrpäreikää! Vittu saatana, tää on paskadekki, ei tää toimi. Voi kivessäkki. Kebab-karvoitus, kiusaus, voi vitun paska. Ei helvetin kivessäkki. Paskapeli. Etsillä. Häkkerikortteja ei hyväksytä. Ei väärä! Se piti olla toi ihme, ei kiveskarvoitus etsillä. Tungene nyt vittu siihen! Kiitos. Ei vittu, kun tää on tyhmä tää ihminen. Ei perkele, se on noin vähän hoopeta. Vittu mä vihaan just tällä saatana Jonne, joka käyttää näitä vitun paskuja kortteja. Nää on ihan vitun perseestä nää vitun kakarat. Kuole nyt sinäkin on äsken, joka ampuu niitä ihmeen nuolia. Ei perkele! Ei vittuilupuhelin! Ei kebappi-karvoitus, kebappi-anaali-karvoitus, kebappi-karvoitus, kebappi. Ei! Perkele! Paskapeli! Voi vittuilupuhelin, mitä vittua paskapökäle! Paskahomoneekeri, ei pippelipumppu, kebappi-karvoitus, anaaliseksi yhdistelmähevonen. Ei! Mitä vittua
sä teet, kusipää? Sun piti tonne mennä eikä sinne, niin vittu. Mikä paskapeli. Vittu noilla niinku ne kortit menee ihan niinku vaan, mut vittu mulla ei. Vittu tää on paskaa tää peli. Vittu ammu itses vittu paska. Ei hyväksytty. Ei hyväksytty. Toimi paskaa! Ei sitten. Ei tästä tuu yhtään vittu mitään. Mitä vittua? Tää voi olla näin paska tää vitu peli, et vittu ei saa saatana tungettu niitä vitu kortteja perkele kyrpää. Voi kebappi karvoitus, voi vittu! Osaatko sinä tunkea nyt vittu kullinaamaton golemin peräntä kortteja? Noin se nännittää, noin. Sitä mistä näätä on tehty. Ei! Mun torni hajoo! Ei mun torni. Ei vittu, ei mun. Mut joo, sit me voitais lähteä kuule tästä pelaa battleja ja näyttää näille mistä on avaruusmutterin puolikkaan kebappinännin rekan mutterin pidikkeen kahva tehty. 6 eliksiiriä! Ei tätä pysty käyttää. Mitä vittu joku jäädyttävä nänni? Ihan vitu siistiä. Mitä vittua sä tammusta tornii, vitu ripuli? Ei vitu porakone. Mitä vitulla mä tuhoan ton vitu porakoneen perkele? Ihan vitu siistiä. Päähän! Mikä tää on? Vittu, miksi täällä on tämmösiä häkkerikortteja? Ei saatana! Mitä vittua? Vittu, kun ei tää paskaa siellä osu tässä romupelis vittu mihinkään. Perkele, nyt kuulette kaikki vittu läskipää. Vittu mä tapaan teidät perkeleen pornonaamat. Kun ei tää läski juokse vittu. Haha, paska! Etsilä päähän! Vittu, voitko nyt liikkua, saatana romukasaa? No niin, ja morosos Teppo täällä. Tänään me kuvataan vähän Clash Royalea. Miks tää läskikasa ei juokse perkelee? Ei vittu, mä hyppäsin alaan! Häkkäripää, pippeli, porno, kebappi, seksi, vittu, muistatko ne videot, missä nää hirvinäätä, hevosen puolikkaan, kebappi, Jussi puolikas, astronautin vivun sanka. 27, vittu se häkkää! Oi! Ohahaha, kamikatse! Näitkö? Pau! Ciao, padau! Häh? Perkele, kun tää on asetta käteen, kun panon väärää nänniä. Vittu tän johdon kas katkasen koht. Vittu. Miten vittu sä kuolet scientistille? Mitä vittu saatana, nää pedofiilei. Miks tää ei ammu tää laser vittu? Minkä vitun takia tässä on joku vittu lagi aina, kun saat aseen käteen, vittu? Miksi tää ei voi suoraan ampua? Missä se on? Ei vittu, mua ammuttiin päähän! Miten vittu? Jos mulla on toi saatanan tähtäin toi äijän kohdalla, niin miten se muka menee ohi? Ei millä mä torjun noin paskat! Ei saatana häkkeri, pääpippeli, pornokepappi, seksi, vittu, lupa. Perkele! Eikö oo jo eliksiiri? Ei! Häkkäripää! Etsillä! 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 Ei mun torni lähtee! Ymmärrätkö? Etsillä levis! Tää ei kerkeä tuhoa sitä! Nyt vittu Hog Riderilla voi estää ton vittu hyökkäystä, saatana! Noin! Etsillä levis. Ei saatana! Ei saa edes yhtä tökkäistä, vittu että surkeeta. Ei kun ne ampuu niin ne ammu paskaa. Tuho se! Ette tökkää sitä pois! Voitko sä nyt saatana vittu olla vähän nopeampi idiootti? Häkkäripää! Ei häkkäripää! Ei! Etsillä! Ei se häksää! Et hyökkää pelle! Ei! Et vittu mene sinne tornille pelle! Niin, mistä tää vetää tätä eliksiiriä? Mistä on visordi? Se on mistä vittu se tossa vaiheessa enää saatana hyödyntää yhtään ketään? Siihen nää! Ei! Häkkärin pää pippeli pornokebappi seksi vittu lupa. Mitä vittua tää tekee? Etsillä! Etsillä! Miten sinä todennäköisesti se tunki vitsin? Ette te voi! Tuhos se läski! Toinen Pekka! Ei tätä hyväksytty hei! Ne tulee virvi paskaa näitä kortteja! No vedetään se nyt tää pelleilyä välillä. Etsillä! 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 Etsillä levis! Teppo voitti! Näettekö Teppo voitti? Hävis! Hävis! Tu mikään vitun mies! Eihän tämmösellä tee yhtään mitään. Aivan äijä oli. Aivan.
Mikä tää on? Ei. Ei, siis paljon toi teki damaget. Etsillä. Ei. Ei, käänny. Etsillä päähän. Vittu tää on paskaa. Herra jumala tää on sit vittu paskapeli. Vittu mikä ne ammu itses. Häkeillä. Etsillä. Ei häkkeripää. Ei, mitä sä teet Visardi? Miks sä vittu? Mä hävitän, mitä vittu mä teen? Tää pitäis tappaa, tän ovelle pitäis mennä. Tän ovelle. Ei, ja se ei kerkee sinne. Ei, mä en pysty tekemään tolle mitään, kun tässä on vittu korttia, millä mä vittu estän ton! Vittu! Miksi on aina tämmösiä dekkejä, että pitäis kuulokkeet katkaista? Vittu, siinä on vittu Megaforce tölkkis, vittu paskapeli, vittu ammu itses, vittu mikä homo. Tunne pitäis tappaa, saatana, vittu tommosen ovelle pitäis mennä. Ja vittu ripulinen paska. Häkkeri? Ei. Vittu se meni ohi. Etsillä! Jatkataan häkeillä! Ei se pommi räjäyttää ton! Ei se muu vituttaa tää kortti! Ei mitään mahdollisuuksia! Ei pornoreikä! Ei! Etsillä! Ei! Vitu meganaisti! Vitu meganaisti! Ei! Sitä häkkeripää, mikä siitä on? Ei jaksaa! Millä eliksiirillä? Ei! Paska ammu itse, saatana tuu Suomelle. Haista oikeesti kakkaa. Haistapa oikeesti kakkaa. Oravan nahkan näätäly, hevonen vittu lupappa pornokevapinee. Säkkää! Hoplaa! Hoplaa! Ei tähän pääse vittu huom. Mitä vittua? Mä muista päähän! Muista päähän! Etsillä! Etsillä! Ei vittu tää paska latas mut häkättiin. Mitä vittu, minä maahanmuuttaja kuningas, mitä vittu sinä selitä, minä tulee Muhammed Abdul vittu kolmas minä. Mikä vittu häkkeri? Mitä anali yhdyntää vittu, mä en nähnyt sitä kun se oli puskajussi. Mitä vittu ei ollut VH? Mitä vittu, missä te ootte? Jos me pitää mennä banaaniin, mihin vittuun te jäätte vittun autistit? Nege God! Näiksä? Oi vittu, mennä vituun, se mennäsi kuolla. Plässä alas 30 case. Multa! Mitä helvettiä? Mitä vitun vittua? Millä vitun tuurilla? Dopplerista anna Doppleri! Anna! Hamasin pommi. No joo, pam! Ei se käänny enää! Ei vittu, kun tää on niin vittu... vitun kurtin. En mä hävii tämmöselle romulle. En voi hävii tämmöselle kakalle. Näköjään vittu voi. Vittu musta on tullut kakkapelaaja. Hamasin pommi. Se ei just vitsi, se sit lentää nyt vaan. Sinne löysi molemmat luurit. Ei! Me vedetään. Tää nyt tulee! Sinne meni puhelin. Sinne meni toinen puhelin. Ei, mitä mä teen? Ei tos tuu vittu nyt! Perkele! Fortnitea. Ja täällä on mukana ne... Ei! Etsillä! Vittu! Juna lähti helvetti karkuun! Tätä autoja ottais kiinni. Ei! Pitää mortari! Torni on matalana etsillä. Ei vittu naama perse. Millä mä estän ton perseen eikä kortin? Millä?
En mä pysty estämään tätä! Minä mä estän ton vittu, kun ei kortteja! Vittu sä oot oikeesti läski-ihminen, herran jumala sä oot sit lihava! Ja nyt sä sit laitat ne... Ei nää tee mitään damakee tohon saatanan paskaa pallooni, vittu saatana! Ei et sä mene siihen turniin, Pelle! Ei saatana vittu. Koska mulla on tänään vaimohakkaajapaita päällä, ja kattokaa mitkä haukat, tänään saa vaimo leipää, mut ei siinäkään sen enempää. Mä oon päässyt 80%, mut kun otan näitä nappeja. Vittu, hakkaata näytön kohta. Ei tätä pääse. Päässyt läpi, ja vittu mä en ymmärrä niinku, jos mä painan tätä nappia, niin miksi tää ei vittu otan? Ei mä Niin minkä helvetin takia ne josta oikeuksia tähän vitun musiikkiin, saatana. Vilkaiset tää kuvausohjelma! Siis mä painoin vittu hyppäänsnappia, mutta tää vittu kusinen paskahiiri ei ota tätä. Läpi, etsillä, ei perkele! Ei! Vähän aikaa tuu vittu hommaamaan, kun ei tää saatana toimi tälleen paskalla tää vitun peli. Mä vihaan näitä mappeja, missä vittu pitää saatana ite vittu D-llä ja A-llä ja vittu A-llä ja D-llä vittu häkkätä näitä vittu paskanaa voi eteenpäin. Niinpä tietenkin. Tää on niin paska tää peli. Oikeesti ota itsees vittu pelin keksiä. Vittu pitäis... Ja Mega Knightia siihen kyllä. Niin, Mega Knightia vähän. Vittu saatana, tunge se Mega Knight nyt perseen reikää. Se on vittu vammanen autisti. Vittu menisit vittu töihin sinäkin, niin saatana pääsisit. Ei jumalauta. Se on ihan turhaa nyt tunkea tuota saatana paskaa vittu tuohon, kun se syöttää ton vittu Inferno-toveri tohon vitun keskelle. Nee. Tunge vähän vittu ripuliin. Mut ei. Hähää, etsillä levis. Kerkes lyömään siihen hiti. Miten vitussa? Eikö silloin toi vitu Fire Trackerista on oikeesti niin kakka kortti, minkä takia joku suostuu käyttää noin huonoa korttia? Oikeesti vittu ammu itses vittu paskanaama! Miksi se tunkee sen login tonne? Jos mä jumalauta lähetän sen login tohon, miksi se tunkee sen vittu tonne päin? Jos mä painan vittu tohon tällä vittu hiirellä! Perkeleen paskanen paskapeli, vittu mitä vittu tää tekee? Vittu mua vituttaa tää vittu Clash Royalen paska. Mä painan selkeästi sen login vittu tähän näin, mut se tunkee sen vittu tänne. Vittu haista vittu vittu ne. Ei jumalauta nyt oikeesti sit jo hei. Ei pornopää. Ei munakarvapää. Joo se kerkee tehdä iskun. Ihan vittu siisti äkkiä tos. Mitä helvettiä vaan niinku katso sitä se kuoli. Jumalauta. Mitä vittu mä en oo ikinä hävinnyt näin paskalle paka. Nyt alkaa muuten nännit nipoloimaan. Tää on porakoneen myyrä. Ymmärrätkö? Porakoneen myyrä. Porakoneen myyrä. Ei vittu saatana. Häkeillä! Pippelipano. Ei, kun se meni vittu siihen väärään kohtaan. Se saatana on paskakortti. Tervetuloa Steppoja. Tällä me kuvataan Clash Royale, elikkä joo. Pano Jussi! Ai. Eliksiripumppu mutteri vitun sanka. Eliksiripumppu. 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 Perkele! Vittu saatana! Perkele! Ai vittu saatana, kun täällä on tää kusinen skeletoni, joka nussii mua päähän. Ai perkele! Ai perkele! Ei naama, pippeli, pumppu naama. Voi vittu nu paskapano, paskahomo. Hei! Hirvihevosen puolikas, pippeli näätä, hevonen. Näätä, pippeli, hevonen. Pippeli, näätä, hevonen. Hevonen. Hirvihevosen puolikkaan, näätä, nännelyn puolikas. Hirvihevosen puolikkaan naama nänneily. Nänneilynaama! Tervetuloa Steppuja. Tänään me kuvataan Clash Royale, elikkä joo. Hevosen karva, hevosen karva, hevosen karva. Vittu mä mennään saada syöriin, kun toi vittu mehiläinen yhtäkkiä paskandi tossa mun vieressä. Voi perkele vittu! Ei pornopippeli. Pornonaama kebappi vittulu hevonen. Miltä tuntuu olla kunnon paska? Ei niinku ihan mikään normiromu, vaan niinku kunnon paska. Miksi tää on vaan tämmönen pökäle? Miten kun tekis tähän pökäle? Oikei kuule pökäle. Tönö paska vittulu hevonen pökäle. Etsillä levis. Etsillä levis. Etsillä! Tunge se siihen paskapökäle. Etsillä! Miksi
tää vittu paskamikkikin meni muuten, että pitäis nääkin vittu katkaista, hää? Oikeesti vittu ammu itses vittu paskanaama! Miksi se tunkee sen login tonne? Jos mä jumalauta lähetän sen login tohon! Miksi se tunkee sen vittu tonne päin? Jos mä painan vittu tohon tällä vittu hiirellä! Perkeleen paskanen paskapeli! Vittu mitä vittu tää tekee? Vittu mua vituttaa tää vittu Clash Royalen paska! Mä painan selkeästi sen login vittu tähän näin! Mut se tunkee sen vittu tänne! Vittu haista vittu vittu ne häkkeri! Perkele, miksi mä voin... Ui vittu leti ES lattialle. Perkele! Hirvihevosen puolikkaan nänni bonsaipuun oksa. Kuusen avunneula sen puolikas. Näätäilypumpun vittuilu vipu! Tää on ihan peräreikämappi. Vittu! Häkkeripää, pippeli, porno, kebappi, seksi, vittulu, pappa, hirvihevosen puolikkaan nänninaama. Vittulu, hevonen. Vittu kun nää vittu vammaiset, niin... Oho, meinas tullut sana. Älä puske se sun autolla, vittu! Voi perkelee persereikää! Miks tää ei liiku tää paska-auto? Aha, just. Tää on niin huono. Siis miksi mä oon tämmöisessä kohdassa? Mitä vittu? Miksi tää kuvakulma on tälleen? Mitä vittua peli? Sä oot niin surkee. Herran jumala taas perseestä. Joo, ei tää on ihan vitu kakka tää peli. Miksi tää kuvakulma on tälleen? Miksi tää on vittu tälleen? Tää mun saatana paskanen vittu green screenikään näköjään nähdä toimii. Mun vittu saatana facecamikin on vittu leiponut kiinni. Vittu mikään ei kyllä tällä hetkellä taaskaan vittu sit saatana toimi. Ei tästä tuu hei hevon vittukaan mitään. Vittu lobby. Ihan oikeesti, tuo mappikin on ihan kakka. Näette ihan selkeästi, että mulla on koodit päällä. Miksi sä messi? No niin, heti kun alkoi raivoamaan, niin alkoi nännit dipoloimaan. Vittu kun tää jää jokin saatana pieneen nänninystyrää kiinni. Häkeillä kolmessia. Häkkeripää, pippeli, porno, kempä, seksi, vittulu, pappa. Häkkeripää, pippeli, porno, häkkeri, pippeli, porno, kepappi, pippeli, porno. No, ei vittu, mä oon vammanen. Mä oon vetänyt tänään vittu 4 ES-sää. 6500 seuraajaa siellä. Ois varmaan yli 7000, melkein 7500, mutta mä sain sinne vittu 4 päivän livebännit vittu seksuaalista viittaavasta sisällöstä. Häkeillä vedetään kunnon drifti. Ei perkele pornonaama! Ei pippeli reikä! Vittu kun ei toimi tää hiiri! Kato mä häkkään nää. Häkkää! Selvät koodit, ei hyväksytä! Sulla ei oo perserees nyt karvoja. Oppa nyt hiljaa vitun vaan ei vittu naama kun ne... Jumalauta näitten kyrpien kanssa vittu inne saatana mulkku. Eikä taas blokkaa joku vitun minkä värinen kikki? Mene nyt vittuun sit edestä saatana paskanaama! Sinäkin saatana kyrppäsit vittuun! Miten? Sä ammut mua vittu päähän, jos mä klikkaan ennen sua vitun paskanaama! No niinhän sä ammut mua jollain munkkihedulla, jollain vitun revolverilla vitun paskapää! Miten sä ammut mut vittu Svetu? Jos sut on vittu flasattu! Jos sut on vittu flasattu vittu ne... Miten sä pystyt ampuu mut saatana siitä vitun oikeesti vittu t***i. En mä nyt vittu saatana pysty editoimaan mitenkään sulle ne vittuuko toi saatana paskanaama spämmää mulle vittu estäntui ihan just. Mahtavaa info taas vittu tältä vitun tiimiltä. Jos otekijä tai mene tästä vittu oven läpi. Mikä vittu tässä on, että ei osaa hypätä tästä vittu peräreijästä. Niin vittu kun tää on niin hidas ampu, mä ois saanut tapettua, mut kun vittu tää saatanan ase on niin paska. Tää on niin paska kun tää edes menee tätä mäkeä ylös. Näittekö te? Mulla oli saatana perkele tähtäin suoraan sen pään kohdalla, muka menee ohi. Siellä on vielä toinen. Pornonaama reikämunaa. Kato! Taas meni vittu ohi! Mulla oli tähtäin siinä äijän kohdalla, mut ei vittu osu, niin ei vittu osu. Ei siihen vittu vaan voi osua tällä paskalla sniperilla. Kipe. Perkele tän vittu staminan kanssa oikeesti vittu alkaa vituttaa pikkuhiljaa kun... Paskapeli! Vittu mua ammutti jostain vittu takapäin, kun nää ei uskalla eestäpäin tulla. Vittu nää on kyllä paskoja pelata peliä. Lataa sit se aseen vittu sen edessä! Mitä vittu nää uudet aseet vittu tässä vitun pelissä vittu on? Nää on ihan vitun paskaa! Miksi nää se vittu ammuksia saatana? 3 ammusta per vittu ase, nää on ihan vittu syöpästä paskaa.
Vittu tää on paska tää peli. Vittu tän takia mä en pelaa Fortnite ikinä mun striimeissä. Tää peli on nykyään ihan täys paska. Mut toi ei perkele, ei vittu se on toi vitun satana vittu Nänni kepappi hirvi näitä hevosen puolikka vittu naama nänni kepappi vittu homo neeteri vittu anali vittu porno kepappi vittu hevonen seksi vittu pappane. Vittu mikä vammanen apina vittu ammuit. Kepappi vittu homo neeteri vittu anali vittu porno kepappi vittu hevonen seksi vittu pappane. Vittu mikä vammanen apina vittu ammuit.